Ja seuraavaksi meillä on sitten Juha-Paavo Mikkonen, arkkitehti. Hänellä on Arkkeus-arkkitehtitoimisto tuolla Joenrannassa. Mä halusin kysyä jotain henkilökohtaista, mitä voisi hänestä nyt kertoa. Mäkin ollut nimittäin Pavella joskus vuoden töissä, että tunnen kyllä, ja varmaan oululaiset tuntee kaikki hyvin. Mutta Pave kertoi, että nyt Oulupäivillä hän oli ollut puolimaratonilla ja ilmeisesti 3. palkinto tuli. Joo, en kerro ikää. I don't tell my age. Niin siis, joo, tämä missä sarjassa, niin se jää sitten vielä salaisuudeksi. Mutta aplodien kerran, ole hyvä. Kiitoksia. First of all, I was thinking to show new places in Oulu, new big projects what we are doing at the moment. But thanks to Ann-Katrin, what I was very lovely to meet the last springtime with the Oulu architects and Scandinavian architects meeting in northern part of Sweden. So I decided to tell brand and architecture, how they go together. And thanks to Tanya showing this more beautiful scale building, so the next one will be a very big one, and I'll do exterior. Arkkeus, we will translate this, the Finnish part of you later. Arkkeus on toiminut, niin kuin varmaan tiedätte, niin vuodesta 1999 ja tehty hommaa maanlaajuisesti sillä innolla, mitä asiakkaat on antaneet ja sielulla siihen hypäten. Meillä on ollut koko ajan niin kuin työsarkana ei pelkästään niin Oulun alueella, vaan niin ympäri maata. Ja vielä joskus tuossa 92-luvun alussa niin helsinkiläiset kollegat sanoivat, että no terve Paavo, että mitä se oli kuullut, että miten ne siellä Oulussa ylipäätään pärjää. Sitten siinä meni tämä Oulu, Nokian nousu ja kaikki muut tehtävät, mitä tehtiin, niin sitten yllättäen niin 2-3 vuotta jossakin bileissä taas oltiin niin lasikohdassa ja sitten niin ne kysyivät, että joo, että no helppoako sun siellä Oulussa? Ja nyt oikeastaan niin täällä luovalla alalla, niin nyt me olemme siinä taidepisteessä. Halutaanko me edelleen olla siinä, että meidän taloudelliset mahdollisuudet ei välttämättä ole enää sitä luokkaa, mitä ne oli aikaisemmin, mutta nämä suuret nousut ja yhtiöt, mitä on antanut suoren luottamuksen, niin näillä insinööreillä on ollut enemmänkin niin kuin kaikki mahdollista ja sitä kautta antaneet luottamaan ihmisille kaikki mahdolliset liikenteeseen. Ja tämä projekti, mitä mä nyt esittelen, niin Toppilan vanhojen sillojen sijaan, niin on sellainen rakennushanke, jolla oli jo Vantaalla täydet rakennusluvat hyvin keskeisellä sijainnilla lentokentän kupeessa ja logistiikkayhtiö Euroccar, joka vuokraa autoja. Ja meillä oli asiakassuhde tähän kyseisen asiakkaaseen ja me lähdettiin rakentamaan brändiä, taloa brändille niissä reunaehdoissa, että se ei saanut maksaa yhtään enempää kuin se talo, mikä oli jo piirretty, joka nyt ei valitettavasti niin hirveitä tämmöisiä rakennustaiteellisia arvoja omaa. Eli YIT piti huolen siitä, että mitä talo sai maksaa ja sitten lähdettiin tekemään sitä taloa uudelleen. Toimistotilat tässä aikaisemmassa piirustuksessa oli sellaiset, että yli puolet siitä massasta oli tuolla massan sisällä ja sinne ei olekaan valoa tullut. Ja siinä mä leikkiisesti sanon, että meidän takasta pääkaupunkiseutua Möhkölantiaksi, koska tämä työskentely täällä Pohjois-Suomessa on ollut tähän asti huomattavasti suoraviivaisempaa kuin tuolla Helsingissä. Brändin laittaminen tähän rakennukseen oli sellaista, että se ei saa olla niin kuin teletalo Liminantien varressa, jossa lukee tele. Se pitää pystyä muuttamaan sitten siinä vaiheessa, kun rakennuksen käyttöikä kuitenkin 50-100 vuotta, niin värit pitää pystyä vaihtamaan ja se ei saa liikaa sitoutua siihen juttuun. Ja nämä asiat sitten tultiin testaamaan siihen ja mitkä ne pienet asiat tulee olemaan, jotka vaihdetaan, jotta se havaittavuus kaupunkikuvassa, Tikkurilantien ja Vantaan yksi tärkeimpiä alueita,
rata keskustasta lentokentälle tulee tuossa ihan lähiaikoina ja tulee hirveän määrä asumista ja oikein niin kuin, ja sitten tällä hetkellä ne rakentamisen taso on kuitenkin sellaista vopoli, että se just menee siinä ja Vantaa yrittää kaupunkipuolesta tehdä kovastikin sen eteen. Nämä loistavat kuvat, joita tuolla taustalla näet, on kollegamme arkkitehtuuri valokuja Arnoldilla Chapellen ottamia, joka otti niitä vähän myös siinä silmässä, että niitä pystytään myös käyttämään sitten tämän toimijan käyttötarkoituksiin, mutta siinä löytyy tämä brändin löytyminen sieltä rakennuksesta ihan hauskasti. Tämä vihreä väri, joka tuli siellä, sitä oltiin siihen Tikkurilan varteen haluttu ja koko rakennus on periaatteessa teräsrakenne. Talo, Peltihan taipuu nätisti autoon, niin miksi ei taipuisi talonkin. Ja huomitellulla detaljikalla saatiin siitä hankkeesta kuitenkin sen näköinen pienillä listoilla, niin nuo elementtisaumatkin karkaa sinne kohtuullisen hauskasti piiloon. Tämä nyt sen verran herätti jo huomiota, että kun saatiin Liidan lanseerattua Normen toimistovuodet web-sivu, kiitoksia Pekka siitä, niin tämä julkaistaan nyt seuraavassa Skandinavian vanhemmaksi arkkitehtuurisessa formakasvimissa, ja tämä kyseinen rakennus tulee myös nyt ehdolle teräsrakennepalkintoon 2011. Vihreä väri testattiin kyllä Hertz-logoilla ja Aviksen logoillakin, että ei se ollut nyt ihan tuo vihreä väri, vaikka se nyt tällä hetkellä toteuttaakin, mutta tuossa on laskettu juuri sellaiset asiat, että miten sen elinkaari talossa muutamia peltejä vaihtamalla, niin sitä ilmeisesti saadaan muutettua ja sitä kautta nyt saadaan vähän vauhtia tuohon Tikkurilantien varteen hyvinkin yksinkertaisen keinoin. Oikein meni sen verran hyvin puikkoihin, että nyt siinä on tullut iso laajennus, joka tosin ei ole enää vihreä, mutta saman kiinteistöomistajan alaisuuteen. Ja kun tämä Tikkurilantie, tai vaikka se juuri sinne, missä nämä lentokenttähotellit on, niin saadaan siihen pientä kaadaruutta ja vähän kaupunkikuulua vielä sitten lisää. No, tämä on nyt taas esimerkkinä siitä, että mikä ei nyt ole projektia, mikä olisi toinen toistaan tärkeämpi. Kaikki projektit ovat yhtä tärkeitä. Tanjan näyttämä Karhin sauna, joka tuli Koronaria Groupin alkuvaiheessa vuonna 1996 muistaakseni valmistui, oli varmaan ehkä siinä vaiheessa tuntui mitättömältäkin, mutta siinä on kuitenkin yli 10 kansainvälistä julkaisua aikaiseksi. Tämä kaikki kuvat, mitä tässä taustalla näette, niin tässäkin tapauksessa niin pienellä mielikuvituksella käännettiin se hyvin tiukka suunnitteluohjaaminen kuitenkin sellaiseen pienien detaljien muutoksilla, jotka oli hyväksyttävissä. No, pojat ei ollut sielläkään päästä sitä koskaan silleen se tehnyt, mutta tekijäprosessilla varsinkin oli hyvinkin tässä hankkeessa mukana. Tällaista eurokkaaria rakennuskulttuuria tuolla päässä tehdään. Tässä vaiheessa pitää ehkä paljastaa, että tilaajana oli kuitenkin pohjoissuomalainen, joka helpotti sitten tämän asian tekemistä. Muutama lopetuskuva vielä, mutta lyhyesti ja rytmäkkäästi tässä tämä katso.